FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä brasilialaislupaus Kennedy ei ole onnistunut toistaiseksi lyömään läpi Excelsiassa. 22-vuotias nuorukainen siirtyikin tammikuussa loppukauden mittaisella lainasopimuksella Newcastleen. Alku uudessa joukkueessa on ollut erinomainen ja paras näyte pelaajan osaamisesta saatiin lauantaina, kun Kennedy teki kaksi ensimmäistä maalia Newcastlen 3-0 voitossa Southamptonia vastaan. Newcastle-kannattajat ovat jo alkaneet toivoa, että seurajohto saisi kaapattua Kennedyn Excelsiasta pysyvästi lainasopimuksen päätteeksi. Nyt joukkueen valmentaja Rafael Benitez otti aiheeseen kantaa, mutta ei vaikuttanut liian toiveikkaalta. Minulla ei ole tietoa, onko edes mahdollista, että saisimme pidettyä hänet Kennedyn kauden päätyttyä. Uskon, että tällä hetkellä meidän kannattaa vain nauttia, kun hän vielä on täällä, Benitez kertoi, hänessä on kyse muustakin kuin energiasta ja vauhdista. Hän tulee erittäin hyvin toimeen pallon kanssa. Hänellä on taitoa rakentaa peliä, keskittää hyvin ja antaa erikoistilanteensa, hän on pelaaja, joka erottuu muista ja hän pelaa tällä hetkellä kovalla itseluottamuksella. Liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.